Hyvää päivää! Hyvää päivää, kyllä! Me tässä veikkaatiin just, että niin se Jussi sanoo tulemassa, mutta se tulee kuitenkin. Huomenta. Nyt ehdetään aikaisin aamulla 9:00. Pitäis pakkaa vielä tietokone. Luossa myytään Assemblyt. Ja sitten pakkaamaan. Eiköhän lähdetä matkaan. Kenkä toinen. Rojut autossa. Check. Sitten kohti messukeskusta. Noin. Mitäs se on? Tunnin aikataulusta myös. It's time to show the way. Hyvää päivää. Kato, se tuli sitten. Hyvää päivää, kyllä. Kukas se täällä? Itse Mr. Hedgehog ja Mr. Moreland. Hello, hello. Me tässä veikkaatiin just, että niin se Jussi sanoo tulevansa, mutta ehkä tulee kuitenkin. Tämähän oli hidas aamu, että Se onkin hyvä, että meikäläinen on just tässä kytkimien kohdalla, koska mulla on lyhyt piuha. Niin nyt on saavuttu pelipaikoille ja seuraavaksi pistetään konesetappi kasaan. Meitä on tänään tosiaan itse asiassa 6. Haluaisimme kaikki tähän samaan riviin? Kyllä. Täällä on Assy-ukkojen kokonainen rivistö. Tubestakin tuttuja. Toni virittelee meidän hienoja valoja tuolla. Have a good time here in the night. Nyt on meikän setupi valmis, hienommat antennit. Tai siis valomiekat, valomiekka-antennit. Katsotaan miltä näyttää pimeässä. Ne toimii pattereilla, mä en oikein vaihtunut niihin pattereita. Ja mä teippasin ne tonne sillä lailla, että niitä ei takuulla irroteta sieltä. Eli tässä on niin kauan kuin noi patterit kestää. Niin kauan mulla on hauskaa. Assun ensimmäinen mysteeri on käsillä, koska siis Jalpin tää, niin tää ei oo ihan suorassa. Se on... Kenen mikä? Jalpin. Jalpi. Susta on just tullut jalppi. Jalppi, my friend. Tää ei oo ihan suorassa. Tähän on vielä näyttää niinku musta väärinpäin. Nyt on todella mysteeri. Siis toi näyttää aivan vinolta. Mittari näyttää, että se on ihan vähän vino, mut väärään suuntaan. Jalmari Siirin pöytä on ehkä vino, ehkä ei. Mä en tiedä, pitääks mun seuraavilla assuilla siirtyä kans tähän kenkäpöytään laatikkosysteemiin, koska meidän rivistöhän ei oo täydellinen, kun meikäläisellä ei oo tollaista. Ei oo kyllä muillakaan, paitsi assujen grand old maneilla. Mä vaan old man. Sanotaan hetkeksi noille ukkareille bye bye ja lähden tästä pastoroitsemaan. Nimittäin, koska mä pääsin tänne assuille, niin metsihän lähtee tästä takas duuniin, koska duunit on tehtävää. Tänään on luvassa messuhommia, nimittäin risteys ja risteysmusiikit. Täällä on vielä hallivalot päällä, mutta sitten mä tuun takas tänne, täällä on pimeätä. Mutta nyt takas Espooseen. Ennen messuja vähän sovituspuuhia. Tuohan saisinko mä tuosta vanhasta kaikkien ripparirenkutusten äidistä, nimittäin Ivan Keljumista jotain vähän säädöllisempää versiota. Nuottihommat kuosissa, seuraavaksi mennään katsoa Raisan kanssa noi tietsikat kuntoon. No, nytkö? Voidaan katsoa vaikka tässäkin. Nyt on hommat valmiina. Next up, pistetään meidän musavehket pystyyn. Viime hetken säädöt bändi on harjoitellut ja nyt me lähdetään justiinsakin kohta messuamaan. No niin, nyt aloitetaan. Todellakin. Tervetuloa risteysmessuun. Aloitetaan ihan kohta ensimmäisellä laululla. Tuo messu ohi. Patrik oli kepissä ja Kia synassa. Ja Risto oli Mixmasta Pro DJ. Mutta nyt on messut messuttu. Safkat kautta mätöt tai mitä kaikkea nyt ostettu assuja varten. Ja nyt me lähden takas kohti messukeskusta. Täällä mitään näe, mutta meitsihän tulee paikalle. Täällähän on, hei! Täällä on tyypit jo paikalla. Täällä on kokonainen rivistö Tubesta tuttuja hei, sankareita, jotka ovat täällä koko päivän. Kun olet Jalmari. Hello. Mitä sä oot tehnyt täällä? Nukkunut. Joo. Nyt on seta. Nyt seuraa editointia, rankkaa editointia. Tää päivä on semmonen homma, että mä en kerkeä täällä kyllä lainkaan pelaamaan, vaan pitää editoida huominen vlogi, eli se vlogi, jonka sä oot nähnyt jo ehkä, kun sä katsot tätä vlogia. Jos oot kattonut, niin kannattaa katsoa viime viikon vlogi ehdottomasti. Nyt lähdettiin hakemaan kahvia tällä hetkellä.
Karrin kanssa. Karrilla sama setappi, Canonin M6 blogikamera. Täällä harrastetaan ristiin blogausta. Hetki odotettiin tuossa Helsingin jonossa, koska me muistettiin, että saadaan ehkä ilmaista kahvia tuolta jostain. Täytyy käydä tsiikannossa. Jos myöhään meinaat olla täällä tänään. Katsotaan kuinka pitkään vanha jaksa Gamer Dad meiningillä. Niin 12 mentäis jo nukkumaan, että... Kahvit löydetty, tultiin Karrihan päästä ne Assylle. Sen piti olla onporin tulla tänne, mutta sitten ei pitänyt olla tulla tänne, koska sillä oli messukeikko. Mikä messu se oli? NVC Barcelonassa, mutta kas koska koronavirus, niin ne koko messut peruttiin. Se oli ihan siis... Maailman suurimmat mobiilialan messut. Peruttu, koska koronavirus. Mutta nyt päästiin Assylle. Ensimmäinen ilta, yö ja kaikkea muuta oli silkkaa editointia. Kello on tällä hetkellä vähän yli 4. Nyt on... Et siellä alkaa olla kupoli ihan sekaisin, pitää mennä nukkumaan kotiin tällä kertaa. Katsotaan, jos sitä huomenna pääsi vaikka pelaamaan. Yeah, we keep on dancing to the beat. And we keep on moving our feet. Me ollaan päästy tänne Assupöhinään hyvin täällä. Ville on siis todellakin Assupöhinä, jossa tekee tällä hetkellä kouluhommia täällä. Eikö en mitään? Mä teen kouluhommia, kun mä luen, että mikä on sukupuolikromosomi poikkeavuuksien prevalenssi väestössä. Mitä sä oot pelannut täällä? Mä oon pelannut Lolia, ensimmäistä kertaa Lolia ja sitten vähän Overwatchia, mutta siinä mä olin käynyt niin surkea, että en tiedä palaanko ikinä. Maksoit kuitenkin siitä pelistä. Maksoin 20, joo. Ei, no 20 ei ole paha. Ei aina hyvää pelitoimintaa voi tukea. Vähän. Aivan. Metsikin otti Lolia ekaa kertaa haltuun, oli ihan jees. Täällä on myös Karri. Karri, mitä sä oot pelannut täällä? Mä oon pelannut täällä Warcraft 3, Minecraftia, Indiana Jones and the Fate of Atlantis. Warcraft 3, se on kyllä tiukka. Se on kova. Pelasin sitä joskus ja tulee paljon. Oh. Ja sitten nämä meidän yhteiset loliseikkailut teille. Kyllä, kyllä. Mutta ei niistä sen enempää. Se oli hieno. Oliko nämä sun eka tassu? Oli. Oh. Niin kuin Villellä. Tuleeko sulle Assu? Todellakin on. Tästä eteenpäin joka vuosi Assuille vähintään kerran. Todellakin. No niin, se on sellainen huonemeli, että valot on tullut päälle. Viimeinen loli saatiin just pelattua. Netti olisi mennyt 8 minuutin päästä. Voisi sanoa, että vedettiin tosi hyvin. Erittäin hyvin. Toni on pelannut koko Assyt Doomia ja Timbleweed Barkia. Ja vähän Lego Star Warsia. Oi joo, nyt pitäisi jaksaa pistää kavat kasaan. Sitten tultiin jo noottiin, että nyt olisi parempi lähteä. Meillä on kone täällä ihan pystyssä vielä. Kaikki muut on lähtenyt. We keep on moving, keep on loving, keep on making it free. Thank you.